Hei täällä taas! Tervetuloa Sniper-eliten pariin. Tämä on sitten tätä V2, mutta tämä on ihan uusi kanava. Me just äsken aloitettiin, niin nyt alkaa tämä. Tuolla on jotakin urvoja. Hello. Sniper-elite Marksman Cadet Custom. Joo. Custom. Enemy skill veteran elite rookie. Laita vaikka, ota ruukie, se on aika paska. Okei. No, Ota kaikkiin se tonne. Päin. Simple ja sitten taktilla on siis full. Ei full. Tai Se on täällä. tonne päin voi vielä. Ei sinne pääse. No. No, noin. Mitäs tässä nyt? Okei, mä en oo kyllä ennen pelannut tätä peliä, mutta kun mä en oikein tiedä mitä tässä on, mutta katsotaan nyt minkälaista sähläämistä tää on. Ja sitten tässä videossa me vedetään tämä demo läpi. No joo, niin joo. Me ehkä tehdään myös sen jälkeen uusi video. Kyllä. Joo, me tehdään heti uusi video ja sitten se ei ole kattaa se ehkä demo kyllä, mä en usko. Mä uskon, että se on tämän videopaikan tämän kanavan omistajan. Tää on pyykys. No niin, katso. Use cover. Tähtää. Siellä on jäbä. Oh. Mitä sä duunaat? Kuinka pitkä me tehdään? Niin kauan, että tää loppuu tää. Siinä tuli headshotti. Kukaan ei huomaa mua edelleenkään. Onks toi tyyppi? Ei. Ei se muualla täällä on tyyppi. Missä istumaan? Missäköhän muualla täällä on tyyppi? Tämmönen coveri. Toi ei. Missä täällä on? Tässä vaan meidän kyykys. Mennään taas tähän turvaan ja katsotaan, että onko täällä vielä. Varmistetaan, että onko täällä joku. Okei. Tuolla. Siellä on sitten perkeleen monta jätkää. Okei. Toi on vähän paha, se on niin kaukana. Okei, se on tuollainen. Muuten luultavasti siellä on jossain tuolla rakennuksissa sniperi. Suoraan, ei siellä raunioilla. Tai mä en tiedä miten Katsotaan. sä voit zoomata jostain. Vai onko, mä en tiedä itse. Kokeile Joo, tästä. ei se ole zoomi. Se on focus time. Siis. Joo. Mitä? Ei kun tää on vähän kaukana. Ammu sä jätkännyt sieltä. Niitä on niin monta. Ammu. Tää oli varmaan paha. No joo, ne huomas mut. Joo, siellä on sniperi! Vittu. Osuuko? Ei kun osuu, koska tää menee tällä tavalla. Osuu. Tää on tällainen. Tää näyttää oikein, miten se menee. Tääkin osuu. Headshot. Päästä läpi ja sitten se vähän pyörii. Ei osaa yhtään odottaa, missä mä oon. Kuoliks nää? Ei kuolla, tuolla menee yksi. Mutta tää on mun viimeinen ammus. Headshot! Taas headshotit.
Oh! Se jätkä oli aika gay. Tää muuten on vähän samanlainen kuin... Tää Sniperille on vähän samanlainen kuin toi... Jasu, mä en jaksa pitää tätä. Just. No, tää on vähän samanlainen kuin toi... Mitä teitä on joku homma, millä voi pitää? Oi, ei mene. No niin, nyt osuu. Mitä hisiä sinne tapahtuu? Se pää oli ihmeellä. Älä nyt. Älä tuu lähemmäs. Ei. Ei osunut. Osu. Ei osunut. Koska siinä tulee... Ei. Meni tonne suojaan jonnekin. Nyt osu. Nyt osuu kyllä, mutta... Okei. Aika kiva pitämispaikka sulla on kyllä. Joo, en mä muuten jaksais. Oli mitä? Tuleeko näitä koko ajan enemmän? Mä en tiedä. Pitääkö mun mennä tonne vai? Miten mä pääsen sinne? Pitääkö mun pitää tästä vai hevosta? Kyllä. Okei, ne kuoli. Pommi. Voi nää kun mä menen. Jassu, mä en jaksa pitää. Mitä mä teen? En mä tiedä. Vaikka sä pidätkin sitä mun päällä, niin sitten... No niin, mä uskon. Jos mä en pitäis tätä sun pään päällä, niin mä olisin jo tiputtanut varmaan koko puhelimen. Pystyykö tällä juosta? Ei. Joo, pystyy. Mistä? Ja tästä. Ei. Oota, me jostakin napista. Mä... Jos Miten vissiin täällä on kopres? korpses. Katsotaan. Katsotaan miten se on. Katsotaan vähän se muija. Springfieldin panoksia. Springfield. Oli mä heitin granaatin, mä tein nyt. Et heittänyt. Sä heitit kiven tollo. Eiku ai niin joo. Okei, mä heitän kiviä. Mä oon tullut, en mä tiedä kyllä oikeastaan tästä pelistä mitään. Oli, mikä mulla on takana? Miten pystyy vaihtaa? Oli monta vaan. Vaihdaa mua. Tan. Nyt tulee jotakin. Tunnen sen käsissäni. Sun pitää mennä tonne. Ei sinne. Älä saa kommentilla mua. Sä et saa kommentilla mua, tää on mun peli. Se on mun. Mähän tätä pelaa itse. Katsotaan onko täällä ketään. Jossu, lopetetaanko vaikka tähän? Ei! Joo, mä en jaksa pitää. No pidä tuossa. Okei. Se on mua. Ei kokonaan. Häh? Ei kokonaan. Lopetetaan nyt. Ei. Me voidaan jatkaa tätä sitten joskus. Tapa toi ja sitten. Ei. Tapaa se. Tai se tappaa sut. Ei pysty tappamaan. Tyhmä kärpänen. Lopetetaan. Ei! Oi, mä näin tyypin. No lopeta nyt. Ei. No, okei. No, se on sitten tässä erää se meidän video ja se oli sitten moro. Moro!